Moi kaikille, meikäläisen jos Mr. Maxum. Ja tänään me pelattaisiin vähän lisää Minecraftia. Ja joo, eli me mentäis pelaa vähän näitä minipelejä taas jälleen kerran. Mineplexiinhän on siis tullut uusi minipeli, joka on Skyfall. Ja me mennään pelaa sitä, jos mä en ole jo pelannut. Täällä on kaikki Skyfalleja ja mun muuta. Ja joo. Jos mutta näädekit. Okei, tää tekee. En tiedä. Tää voisi olla joskus sillekin. Stunnerilla mennään. Ei mä en halua olla keltaisessa tiimissä. I don't wanna be on this team. Yeah. Ja peli jäätyilee. Vähän jäätyilee ja joo. Me ei olla voidissa, mutta me ollaan keskustassa, jossa ei näy testejä. Kai mun vaan pitää yrittää päästä tonne. Ai joo. Hitsi. No, voi vittu. Me palataan seuraavan pelin parissa, joka ei ole Skyfall, koska mä oon niin surkea tässä. Ja me ollaan takaisin tässä aulassa ja joo. Mites peliä pelattaas? Mobi Areenaa mä en oo vielä testannut, joten kus pelaa sitä. Mä en oo siis kaikki pelejä testannut, mä en oo pelannut täällä hirveesti. Testutaan. Mob Arena. Mä oon Survivor. Mä saatan jo tietää millainen peli tää on. Ja joo. Ei se vaikka koskaan tiedä millainen peli tää on. Sehän me luotetaan tässä aulassa, joka on niin. Jos kestää yleensä aika pitkin tai vähän aikaa. Never for return to the hoop because I don't know. Joo. They see me loading. Okay. What the beep is this? What the fuck is this? Onko tää joku tapa zombit tai kuole? Jes, eka nugetti. Me syödään nugetteja. Oi vitsi. Jos tää peli olisi realistinen, niin zombit olisi joku palannut kuoliaaksi. Pystytkö mä vaan tappaa tiimiläisiä? Pystys. It's just a fucking prank, bro. Okei, tää peli vasta menee eteenpäin. Ei tarvitse olla ruokaa määrästä, joten se on hyvä. Kaikki pelaajat on tuolla. Miksi ei zombeis pannut tänne? No, laskelee tonne. Ai ne ampuu. Ei ne tekee nouskopeja. Ei. Älkää nouskopatko mua.
Mä en halua, kun mä kuvaan videon, niin että ne uskopaatte mut. Älkää joko tehkö sitä vielä hetkona, mulla hampuu viitellä. Get no scoped! No ei tulta mitään. Vavilla vaan päällä. Nukaitit on semi hankali saada, vaikka no... Joo, Let's Plays voisi olla semi hankali saada. Kakkosround. Joo, musta tuntuu, että mä nätäkkään noita. Get away from me! No, I'm getting wrecked! From by these ugly... Etkö sä voi tappaa tuota toista? Nyt mä tuun tappaa sut, koska tää on tiimipeli. Ja joo. Siellä on vähän zombeja. Nyt paittaa Ruben. Rest in peace, Ruben. Sanokaa, jos haluatte muuta Minecraft Toromodel Let's Playin, koska mä pystyn tehdä sen jotenkin ehkä konsolilla, niin siitä se selviää seuraavassa episodissa. Ehkä. Ai vitsi. Älä lyö. Don't. Toivottavasti joo, tässä on raken. Toivottavasti tänne ei spawnaa niitä mobeja. Alright, ugly chair. Mä seisin Chainmail chestplatein. Musta tuntuu, että mä otan itselleni tuplasti paremman svordin. Mä pelaan typerästi. Don't worry, teammate. I don't probably catch you. Yes, I'm not gonna catch you. Mä vihaan pikku zombeja. Ja miksi mä juoksin tätä pientä? Ai Älkää, ei tässä ole tiimi. Zombit ja Bigmanit ei oo tiimi ikinä. Ja Hits mä kuolen. Eiks nää oo referrata? Vois mä vaan kaivaa mun tiimiä, jotta ei mun kuoppaa. Tää on tehty silleen, että tätä kaikissa kohdissa. Ai tää on niin läppä. Voisin mä hakatakin zombeja. Eikö ne? Voisin mä spektaa niitä. Mä pystyn nähdä miltä tuntuu olla rektattu. Mä ajattelin kiekko kertaa. Tin. No en tajunnut tätäkään minipeliä. Jos musta arvaan, niin nää 2 jätkää ei selvi, 3 jätkää on enempää, ei selvi seuraavalla roundilla. Joo. Tää tuntuu aika tylsältä videolta. Tää ei oo mikään hirveen iso video. Tää on tylsät minipelit, koska mä aion lopetella tämän videon tähän, koska tässä ei ole mitään järkeä tässä minipelissä. Minun nimeni oli Mr. Maxum ja me näemme seuraavan videon parissa. Moi!
seuraavaan videoon. Moi moi! Moi!